nykyään. No niin, kuunnellaan mitä on. Mulla ei ole asiaa. Kuva vaan, mitä vaan. Me tulimme siihen suojatielle. Ota vaan. Mä oon odottamassa sinut. Mä kysyn, että Hei, eikö se ole teillä mahdollista, eikä ei ole mitään tekemistä? Eikö teillä mitään tekemistä? seistiin suojatiellä. Eikö teillä mitään tekemistä? Menkää pois. Olkaa häirissä. Sä ajoit suojatielle pysähtyneen auton vierestä. Menkää pois. Aloita minun kuva, aloita. Minä saan täällä kuvata. Mene sen sormesi kanssa. Mene sen sormesi kanssa kotimaahasi. Okei, minä en lähde mihinkään. En lähde mihinkään. Menkää pois. Minä en Ollaan puoluepoliittinen toimija, että meinasit ajaa meidän yli. En kuuntele. Hei. Ottakaa tuo rekkari ylös. Ota vaan, ota nyt. Ota tuo rekkari ylös. Hei! Mehän meinas ajaa meidän yli autolla, kuka tässä on rasisti? No kyllä. Mehän meinas ajaa meidän yli autolla. Hei, kuuntele nyt. Anna kuvaa. Julkinen paikka saa kuvata. Aloita. Tuolla suunnitelma on pysähtynyt. Näemme täällä läpi. Me ollaan just kävelemässä siitä oikein autolla. Pysäytetty auto ohittaminen pysähtymättä, niin se on sakko vähintään. Mulla on ostos tää. Suojatie Nämä eteen. ihmiset, vaikka mitä ne tekee, minua ei kiinnosta. Mä oon kunnon kansalainen. Mä oon ollut kaupunkivaltuutettu, hei. Mä oon ollut kaupunkivaltuutettu. Ja tiedän tasan tarkkaan, mitä täällä Suomessa eletään. Ja minä olen Suomen somalialaisten varapuheenjohtaja. Nyt hei, hän ei voi ottaa kuvaa. Menkää te tuonne kauemmas juttelemaan hänen kanssaan. Eihän näin olisi tullut sakkojakaan.